Terve ja tervetuloa kanavalleni. Tänään käydään pikaisesti läpi vähän tätä Ecoflown ilmasta-appia, mitä kaikkea täältä löytyy. Se voi ladata joko App Storesta tai sitten tuota Androidin Play-kaupasta. Helppo käyttää. Okei, aloitetaan. Tavataan toi Ecoflow-appi. Siinä nähdään nyt, että mikä on toi latauksen tila 85,84%. Vasemmalla on sitten laitteen lämpötila. Ja oikealle tulee sitten paljon siellä on, sit kun se on, ei ole verkkovirras kiinni, niin näkyy tuo prosentti siinäkin. Sitten näkyy tuo inputti. Nyt tällä hetkellä se tulee 195 wattia. Outputti on nolla, kun ei ole liitetty mitään. Sitten tuossa on tuo X-Boost, jos on jotain laitteita, kun tarvii hetkellisesti vähän enemmän virtaa. Sitten nähdään tuossa tuo AC, jossa on jotain kytketty, että siinä menee semmoinen käyrä, että paljon se vie. Sitten on tuo 12 voltin DC. Siinä näkyy myös, että mikä on syöttö, jos siihen on kytketty. Sitten näkyy no, tässä etupaneelissa olevan nämä, jos siihen on kytketty jotain näihin USB. Sitten mennään tuosta asetuksiin. Nimetä uudestaan tuo laite. Sitten tässä on tämä purku. Tämä lataus, paljon se purkaa, mihin prosenttiin. Mä oon laittanut tuohon 10% ja sitten kun se lataa, niin se lataa täyteen 100%. Ja sitten on AC Charge Speed. Paljon se syöttää tätä virtaa sinne, niin mä oon laittanut se 200 wattia, että ei tule niin vauhdilla sisään, niin se säästää noita akkuja, laitteen akkuja. Et siihen voi laittaa, valita joku 900 wattia, mutta mulla se ihan minimillä, että mutta jos on kiire jonnekin, että pitää äkkiä saada ladattua, niin laittaa se 900 wattia vaan ja painattaa confirm. Niin sitten se lataa sen aika nopeasti. Ja sitten on toi car input, niin siitä pystyy valita, että mitä se antaa, 4 amperia, 6 vai 8. Sitten saadaan toi äänimerkki, jos ei haluta, että se sanoo ääntä, niin sen saa pois tuosta. Ja sitten on nämä, että milloin tämä laite sammuu kokonaan. Senkin saa valittua eri aikoihin. Joko ei koskaan, tai sitten on tuossa 30 minuutista eri. Ja sitten toi näytön, milloin se sammuu. Senkin saa tuosta valita. Eri vaihtoehtoja. Ja sitten toi AC timeoutti. Nyt siinä on niinku aika monen skaala. Ja sitten näkyy toi specification, että mikä on tämän laitteen tiedot. Tuossa on noi kapasiteetit, mitä painaa ja sitten missä lämpötilassa sen voi ladata ja käyttää. Ja sitten on nämä kaikki eri, mitä niihin voi kytkeä, että tämä max ja minit. Toivottavasti tykkäsit videosta. Jos on kiinnostusta, niin olisi iloinen, jos tilaat kanavan, niin tykkäät ja jätä vaikka kommenttia. Jos on jotain kysyttävää, niin parhaani mukaan yritän vastata. Ei muuta kuin kiitoksia. Moi moi!